Hei, tarkastettaisiin yrityksen tietoja. Kun perustat yrityksen, odotat ensimmäisiä asiakkaita, mutta joskus ensimmäinen kontakti on tuntematon numero. Asiallinen ääni sanoo, hei, tarkastettaisiin yrityksen tietoja. Se kuulostaa rutiinilta. Osoite oikein, sähköposti oikein, toimiala oikein, pidetäänkö näkyvyys voimassa, ja yhtäkkiä yrittäjä saa laskun palvelusta, jota ei omasta mielestään koskaan tilannut. Tämä on aloittavan yrittäjän jalkaväkimiina. Ongelma ei ole yrityshakemisto itsessään. Ongelma on epäselvä myynti, jossa tietojen tarkistaminen voi muuttua väitetyksi sopimukseksi. Pieni joo puhelimessa, iso vaiva sähköpostissa. Siksi yrityksellä pitää olla yksi selkeä sääntö. Mitään ei tilata puhelimessa. Ei näkyvyyspaketteja, ei hakemistopalveluita, ei rekisteripäivityksiä. Kaikki tarjoukset kirjallisesti. Jos lasku tulee ilman selvää tilausta, sitä ei makseta paniikissa. Se kiistetään kirjallisesti. Emme ole tilanneet kyseistä palvelua. Pyydämme toimittamaan väitetyn sopimuksen ja mahdollisen puhelutallenteen. Yrityksen suoja alkaa ensimmäisestä puhelusta.